Joo, kiitoksia Elina. Ja sitten vaihdetaan taas vähän näkökulmaa. Me puhutaan siitä, että tarvitaanko tässä maassa perustuslakivaliokunta vai tarvittaisiinko erillinen valtiosääntö tuomioistuin. Mä luulen, että mulla on pieni aavistus siitä, mitä nyt tullaan kuulemaan. Jäi lounaspöydästä sellainen maku, että ehkä kuulin jo tämän alustuksen, mutta kuunnellaan se nyt kaikki. Pääsihteeri Seppo Tiitinen, aamukammassa on vähän piikkejä, mutta asiaa sitäkin enemmän. Tervetuloa. Niin, herra puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Tosiaan minun pitäisi resoneerata vähän perustuslakivaliokuntaa, vaiko valtiosääntötuomioistuinta, kun pitäisi enempi puoltaa dilemmasta. Täällä eduskunnassa, Suomen eduskunnassahan on kolme tämmöistä kansainvälisesti ottaen rariteettina pidettävää järjestelyä. Yksi niistä on kansanedustajien perustuslailla taattu rajoittamaton puheoikeus, jota ei oikeastaan eurooppalaisissa oloissa tavata, tuskin enää edes Romaniassa, jossa se aikaisemmin oli. Joissakin Tyynemeren saarilla sitä on harrastettu, mutta meillä se on edelleen voimassa. Eikä se ole tuottanut mitään suurta tuskaa. Kolme tämmöistä jarrutuskeskustelua on ollut, ja ne on aina tuottaneet sen tuloksen, johon on pyritty, ja näin ollen sekin erikoisuus on paikkansa puoltava. Sitten toinen tämmöinen on valiokuntien, erikoisvaliokuntien ja valiokuntien yleensä suljetut istunnot. Ja sitähän nykymaailmassa, jossa kaiken pitää olla avointa, niin jyrkästi kritisoidaan. Mutta sitä puolta yksinkertaisesti sanottuna se, että se on yksi niitä keskeisiä lainsäädännön laadun takeita, joita meidän lainsäädäntöprosessissa on. Ja enkä ole suurempaa painetta havainnut, että sitäkään poistettaisiin. Ja se kolmas on sitten tämä perustuslakivaliokunta, eli lakien perustuslainmukaisuuden kontrollijärjestelmä, joka ei tietysti eurooppalaisessa mitassa ole aivan uniikki. Muut Pohjoismaat on samassa rintamassa kuin Suomi ja Belgia ja Hollanti ja liittovaltion lakien osalta Sveitsi on tässä samassa parlamentaarisessa lakien perustuslainmukaisuuskontrollijärjestelmässä, mutta noin pääluvullisesti lukien se on kuitenkin selvässä vähemmistössä oleva joukko, tämä joukko, jossa Suomi näissä kysymyksissä seisoo. No ihan muutama sana tästä Suomen järjestelmästä. Sitähän on osuvasti luonnehdittu parlamentaariseksi ja ennakolliseksi. Ja se nimenomaan perustuslakivaliokunnan kautta tapahtuva kontrolli pyrkii siihen, että ei säädetä sellaisia lakeja, jotka ovat perustuslain vastaisia. Ja tämä koko prosessi, jolla lait säädetään, niin siinä on useita eri vaiheita ja useita eri tähän kontrolliin osallistuvia tahoja. Ja niistä nyt mainitsen sen, että silloin kun hallituksen esityksiä annetaan, niin se on lähinnä oikeuskanslerin velvollisuus katsoa, että tuo säännös täyttää perustuslain vaatimukset. Ja oikeuskanslerin täytyy edellyttää valmistelevalta ministeriöltä tämä säätämisjärjestystä koskeva arvio-osa siihen hallituksen esitykseen. Ja sehän on näissä hallituksen esityksen laatimisohjeissakin hyvin keskeinen osa, jossa tähdennetään tämän säätämisjärjestysarvion merkitystä. Ja kun sitten tämmöinen arvio on olemassa, niin täällä eduskunnan päässä siitä otetaan sitten koppi ja nimenomaan keskuskansliassa katsotaan, että onko tarpeen eduskuntaa saapuneen hallituksen esityksen osalta pyytää perustuslakivaliokunnan lausunto. Ja sitten pääsihteerin tehtävänä on ehdottaa sitä lausuntoa puhemiesneuvostolle, jos siihen vähänkään tarvetta on.
Ja puhemiesneuvosto ehdottaa sitten eduskunnalle ja eduskunta päättää siitä, että asiasta pyydetään myös sen substanssikysymyksen varsinaisen asian käsittelyä valiokunnan ohella perustuslakivaliokunnan lausunto, joka on sitten se keskeinen elementti tässä kontrollissa. Ja perustuslakivaliokunta sitten arvostetun asiantuntijakaartinsa avustamana valmistaa sitten arvion siitä, että onko ehdotetussa uudessa laissa perustuslain kanssa ristiriidassa olevia kohtia, ja jos on, niin minkälaisiin muutoksiin niistä päästään eroon, koska nykyajattelussa on hyvin harvoin voidaan lähteä siitä, että sitten tätä poikkeuslakimenettelyä, joka aikaisemmin oli oikeastaan se oikotie onneen, edellisen perustuslakijärjestelmän tai edellisen perustuslain aikana, jolloin lähes 1000 poikkeusta tehtiin perustuslain säännöksissä, niin että siitä hallitusmuodon ja valtiopäiväjärjestyksen muodostamasta kokonaisuudesta tuli semmoinen rikki ammuttu sotalaiva loppuvaiheessa. No nyt jo voimassa olevan yhden ja yhtenäisen perustuslain säätämisjärjestyksen tai säätämisen yhteydessä niin oli aika yhteinen ajatus se, että näistä poikkeuslaista pitää päästä eroon ja sinne jäi vielä se pieni henkireikä poikkeuslaille, mutta se ei enää ole se pääsääntö, jolla ongelmat ratkaistaan. Toisin sanoen tämä säätämisjärjestyksen paneminen korkeammille määräenemmistöille ei enää ole juurikaan se ratkaisukeino, vaan perustuslakivaliokunnan täytyy lausunnoissa ohjata erikoisvaliokunta löytämään semmoinen sanamuoto, joka sitten mahdollistaa tavallisen säätämisjärjestyksen käyttämiseen. No tässä järjestelmässä on muitakin osia, kun perustuslakivaliokunta sitten perustuslakivaliokunnan jälkeen se on puhemiehen asiana, niin kuin aina valvoa, että kaikki mitä täysistunnossa tapahtuu perustuslain mukaan. Ja meidän avustavien virkamiesten on sitten puhemiesten tuossa tehtävässä avustettava. Myös korkeimmilla oikeuksilla on oma roolinsa, jos korkeimpien oikeuksien puoleen käännytään tässä lainsäädäntöprosessissa. Ja yleensähän tuo korkeimpien oikeuksien puoleen kääntyminen minun ymmärtääkseni niissä harvoissa tapauksissa, joita yleensä on ollut, niin on tapahtunut sitten siinä vahvistamisen vaiheessa, jolloin kun asia on mennyt tasavallan presidentille vahvistamista varten, niin laki vahvistamista varten, niin siinä, jos on syntynyt epäilyksiä, niin korkeimpien oikeuksien mieltä on kuultu, mutta siitäkin on jo kymmeniä vuosia, kun viimeksi niin on tapahtunut. Mutta se on kuitenkin olemassa oleva mahdollisuus, joka varmistaa sen, että lait pysyvät perustuslain mukaisina. Ja tietysti presidentillä on tuo palautusmahdollisuus vahvistamisvaiheessa on se mahdollisuus, että hän vielä kerran pakottaa eduskunnan uudelleen harkitsemaan asiaa myös tällä perustuslakiperusteella. Niin kuin tuossa sanoin, tämä Suomen voimassa oleva tähän voimassa olevaan järjestelmään tuli se hyvin tarpeellinen täydennys vuoden 2000 perustuslaissa, että sinne lisättiin tuo perustuslain etusijasäännös 106. pykäläksi perustuslakiin, jonka mukaan tuomioistuimet missä asteessa tahansa, jos ne havaitsee, että jonkun tavallisen lain säännös johtaisi yksittäistapauksellisessa soveltamistilanteessa perustuslain vastaiseen tilanteeseen, niin voivat jättää tuon säännöksen soveltamatta. Ja tämä on nyt oikeastaan markkeeraus sinne valtiosääntötuomioistuimen suuntaan, koska se valtiosääntötuomioistuin askeroi tässä lakien perustuslain mukaisuuden jälkikontrollipuolella, ja jos sitten tämmöinen ristiriitatilanne tulee, niin meillä tämä hoidetaan tämän
lakien perustuslainmukaisuuden ennakko lakien perustuslain etusijasäännöksen nojalla. Ja siinä on kuitenkin nuo kynnykset niin korkeat, että se järjestelmä pysyy hyvin hallittuna. Ja kovin monta kertaa näitä nyt ei ole ollut, no ymmärtääkseni näitä tapauksia tällä vuosituhannella, jolloin se sovellutus on ollut mahdollinen. Jos sitten nyt katsotaan tätä, näitä perustuslain valvontajärjestelmiä, tai lakien perustuslain mukaisuuden valvontajärjestelmiä, niin todellakin tämä Suomen kaltaiset järjestelmät on kaikissa muissa Pohjoismaissa. Ja samoin sitten, niin kuin sanoin, Alankomaissa ja Belgiassa ja Sveitsissä liittovaltion lakien valvontajärjestelmän osalta. Ja jos taas katsotaan, missä näitä valtiosääntötuomioistuimia on, niin niitähän nyt Euroopassa hyvin viljalti. Alun perin tämä valtiosääntötuomioistuin hän oli hyvin ymmärrettävä liittovaltiorakenteen osana. Silloin kun oli liittovaltioista kysymys, niin syntyi tavan takaa ristiriitatilanteita liittovaltion ja osavaltioiden toimivallan välillä, ja siihen tarvittiin tuomioistuin ratkomaan. Ja se oli hyvin luonnollinen. Mutta sitten kun katsotaan erityisesti Eurooppaa muutoin, niin nämä valtiosääntötuomioistuimet ovat olleet tietynlainen jälkijäristys niistä autoritäärisistä järjestelmistä, joita Euroopassa on ollut. Esimerkiksi toisen maailmansodan jälkeen Saksa ja muut autoritäärisistä järjestelmistä kärsineet rakensivat tämmöisiä. Saksa tietysti myös tämän liittovaltion näkökulman vuoksi, mutta erityisesti varmistaakseen, että ei koskaan enää tule uutta natsihallinnon kaltaista järjestelmää. Sitten kun Etelä-Euroopan maat, erityisesti Portugali ja Espanja vähän jälkijättöisesti siirtyvät kohti demokraattisempia oloja, niin siinä yhteydessä sitten nekin halusivat tämmöiset valtiosääntötuomioistuimet, puhumattakaan koko kommunismista kärsineestä Itä-Euroopasta, joka sitten vapauduttuansa etsi näitä takuita saavutetun olotilan pysyttämiselle juuri tästä valtiosääntötuomioistuinjärjestelmästä. Mutta jos nyt ajatellaan tulevaisuutta, niin tätä valtiosääntötuomioistuin järjestelmää puoltaa tuo liittovaltiorakenne ja ilmeiset tarpeet, erityistarpeet siihen on syntynyt tämmöisestä kovasta historiallisesta kokemuksesta. No meillä ei olla liittovaltiossa, eikä toivon mukaan meille tule kovia historiallisia kokemuksia, että niitä pakoon ei tarvitse mennä. Sitä paitsi tämä valtiosääntötuomioistuinjärjestelmä saattaisi heikentää sekä eduskunnan että ylimpien tuomioistuinten asemaa, ja se voisi luoda edellytykset enenevästi ristiriitojen syntymiselle eri valtioelinten kesken Suomessa ja myöskin ristiriitoihin eduskunnan lainsäädäntövallan kanssa. Ja se on ongelmallinen juuri vallanjaon ja kansanvallankin kannalta, koska jos tuomioistuin rakennetaan, niin se on virkamiesorganisaatio eikä kansan karttuisesta kädestä riippuvainen. Ja sitten on huomautettu myöskin siitä, että tuskin Suomessa näitä valtiosääntötuomioistuimen ratkottavia tapauksia myöskään kovin paljon olisi, mutta tietysti niitä enenevästi syntyisi, jos ei olisi tätä ennakkokontrollijärjestelmää. Tämä ennakkokontrollijärjestelmähän on pitänyt masinan tiellä aika tavalla hyvin. Tässä oikeastaan se, mitä halusin tässä yhteydessä sanoa, ja vielä korostan sitä, että tämä ennakollinen ja parlamentaarinen järjestelmä täydennettynä tuolla perustuslain etusijasäännöksellä näyttää nyt olevan hyvin toimiva kombinaatio. Kiitoksia.
Kiitos Seppo Tiitinen. Tämä puheenvuoro käsittääkseni myöskin taltioitiin ja sitä myöten arkistoidaan eduskunnan arkistoon. Että siinä mielessä historiallisia lausuntoja. Ja kommentoimaan on lupautunut Tampereen yliopiston apulaisprofessori Juha Lava.